Somali-perheyhdistys ja toimijat on ollut aktiivisia näissä kotouttamisen asioissa ja pystynyt tuomaan sitten esiin näitä meidän hyviä kotouttamisen käytäntöjä ja myöskin sitten auttamaan tätä asiaa. Lieksan Somali-perheyhdistys on hyvin aktiivinen. Me autamme joka päivä paljon ihmisiä, ja ei vain somalialaisia, myös muut maahanmuuttajat. Minä itse en ole, no kyllä tietysti en ole minä itse somalilainen. Ja sitten minä tulin Metkataloon ja he antavat minulle työpaikan. Somali-perheyhdistys tekee nyt sitä kautta, että tavallaan toiset somalit ohjaavat muita maahanmuuttajia. Olen verrannut sitä suomalaisiin, jotka ovat muuttaneet Ruotsiin, että siellä on Suomi-seura. Minun nimeni on Kari Virtanen ja toimin Lieksan kaupungin sosiaalipalvelussa maahanmuuttotyöntekijänä ja aloitin tässä työssä vuonna 2009 syksyllä, jolloin myöskin ensimmäiset somalialaiset alkoivat tulla Lieksaan. Myöhemmin heitä on sitten tullut Lieksaan jopa satoja ja taas muuttanut poiskin kymmeniä. Ja tällä hetkellä Lieksassa asuu noin 180-190 henkeä, joista osa on jo Suomen kansalaisia. Mitenkä sitten somalit ovat pärjänneet Lieksassa? Niin ensinnäkin he ovat oppineet hyvin suomen kieltä. Täällä on hyvä suomen kielen opetus ja se tiedetään ihan Helsinkiä myöten, että täällä opitaan hyvin suomen kieltä. Se on tarpeellista. Ainoa ryhmä, joista olen hieman kielen suhteen huolestunut, on pienten lasten äidit, koska heillä on niin vähän tilaisuuksia puhua suomea. Ja sitähän kieltä oppii vain puhumalla. Yhdistyksen toimijana tuossa jo viittasinkin. Tämä Somali-perheyhdistys on kaupungin näkökulmasta ollut erittäin hyvä asia. Tämän yhdistyksen jäsenet pystyy kootusti tuomaan esiin niitä ajatuksia ja asioita, joita somaleiden keskuudessa esiintyy. Ja tätä kautta on suora keskusteluyhteys Lieksan kaupungilla, kolmannen sektorin toimijoilla ja somaleilla koko aika siitä, että miten yhteistyötä voidaan tehdä ja kehittää tällä alueella. Tämä on erittäin merkittävä tämä Somali-yhdistyksen rooli kaupungin näkökulmasta. Me autamme täällä ihmiset, että esimerkiksi eivät puhua suomea hyvin, tarvitsevat kirjoita joku paperi tai lomake ja se on vaikea. Sitten he voivat tulla vapaasti tänne ja me autamme. Sitten voi vietä aikaa. Meidän Metkatalossa on tosi kaunis talo ja elävä talo, missä voi vain löydä kaveria.